Good morning, Ella. Tässä vlogissa upotaan jäihin. Elikkä tämmöstä siis on luvassa. No mä itse on vanha tämmönen hiihtäjämies ja... vanha hiihtäjämies. No, että mä oon semmonen vanhampi hiihtäjä. Mutta oon miettinyt, että miten sitten käy, jos tippuu suksien kanssa avantoon. Mä en ole ikinä ennen tippunut. Avanto on kyllä tippunut, mutta en suksien kanssa. Niin sitten mitä sitten ei kannattaisi tehdä. Eli mä en mitään opetusvideoa rupea tekemään, koska mulla ei ole tarpeeksi kokemusta, koulutusta, että mitä kannattaisi tehdä. Mä luulisin, että kannattaisi ottaa sukset pois jalasta kuin avannossa ja sitten käyttää näitä sauvan päitä niin kuin naskalina. Kun ne on kaksi juttua, mitä tässä vlogissa en tule tekemään. Eli mä en mene suksien kanssa avantoon, enkä ota niitä pois. Pystykseltä tulemaan pois suksien kanssa ja jos ei käytä sauvoja, mitään kaikkea systeemejä siinä. Ja jotta tähän saataisiin niinku semmoista oikeeta vaaran tuntua, mikä mua on aina ottanut päähän niissä kaikissa koulutusvideoissa, kun niillä on aina kuivapuut tai märkäpuut päällä. Eihän se niinku, siitä tulee sitä kelluvuutta, sehän on ihan niinku erilainen tilanne. Mulla on täällä yksi kerraston paita ja sitten ei mitään. Elikkä ei mitään märkäpukupulssittia, vaan tää on todellista hätää. Mulla on jo nyt tosi kylmä, mulla on sormet ihan jäässä. Se on toisaalta kyllä hyvä semmonen vertailukohta, koska jos on sormet jäässä, niin sä et pysty mistään ottaa kiinni. Elikkä jos joku heittää sulle köyden tai muuta, meillä on köysykin tuolla varalta. Jos Jerva heittää, niin mä en saa siitä millään niin otettu käsillä tälleen kiinni. Mun pitää jotenkin pyörittää se tälleen. Tai sitten... Joo, nää on tuttuja juttuja. Itse asiassa kerran kun olin tuolta Lapissa, 30 asteen pakkassa kävi avannossa. Ja sitten kun me tulin sieltä ylös, niin mä jotakin härväsi siinä. Siinä meni pari minuuttia, niin mulla oli märät sormet tälleen näin siinä viimassa ja tuulessa 30 asteen pakkassa. Niin 2 minuuttia tai alle 2 minuuttia, niin niillä sormilla ei tehnyt mitään. Mä en saanut mitään vetoketjia kiinni. Mä en saanut, ne oli ihan tämmöiset tönköt, että sormet menee kyllä aika nopeasti. Ja nyt tosiaan on kylmä, niin otetaan tässä pieni tämmönen hiihtämällä alkulämmin ja sitten katsotaan, kun se on vähän heikko kohta, että sinne päästään uppoon. No niin, ensimmäisenä sauvat tuosta. Noin. Ja sitten toinen sauva tuosta. Noin. Ja sitten lähdetään uimaan. Väärään. Nyt sinä sukset täällä kyllä haravat. Jos tästä yrittäis nousta, niin... Kato, kun ei pysty polskimaan näillä jaloja. Nyt rupee menemään aivan kylmäksi. Elikkä tämmönen tilanne nyt olisi tosi huono, jos olisi pidempi matka rantuun. Ei hitto, nää sukset oikeesti. Nää ei oo hyvä juttu. Jos ajatellaan, että... No niin, nyt jos mä polski tälle, ja sukset pitää ottaa tällä helpoa. No niin, onneksi se lähti helposti. En vielä saa kuske. Pohjaa siitä. No niin, nyt on. Nyt on molemmat sukset. Moi! Katsotaan, pääsetkö? Takas jäälle. Voi polskea vähän paremmin. En ainakaan tuosta. Kyrpäällä. Polski. Ei hitto. Polski tässä vaiheessa aika kova, niin pääs helpompi. Tää ei kannata näin lähellä nostaa vielä pystyyn, koska tästä vielä tipahtaa aika helposti. Kylmä. Elikkä mennään lämpimään altaan, niin vähän kerro sitten mun tämmöset johtopäätelmät tästä hyvästä velogi-ideasta. Ai, pääsin vielä tästä. Jalat on ihan jäässä. Oh.
pikkasen mukavampi täällä osilla kuin äsken. No, mitkä oli mun johtopäätökset tuossa? Ensinnäkin ne sukset, jos on jalassa, niin se on oikeasti tosi hankala päästä sieltä ylös. Siinä on ihan tärkeää, että pääsee niinku potkimaan niillä jaloilla, kun ne sukset esti sen niinku aivan täysin. Se oli niinku aivan katastrofaalista. Sitten tietenkin, jos ne sauvat olisi, itse asiassa kun ne sauvat on niissä käsilenkeissä, niin sekin ottaa nyt muutama ekstra sekunti siitä, että niillä sauvalla sitten pääsisi tulemaan, niin se olisi ihan jees, että pääsisi vähän nopeampaa siinä. Joku mua silleen niin kuin kellutti kuitenkin aika hyvin, että ne ei varmaan ne vaatteet ollut vielä kato täysin läpi niin kuin kastureita, että sitten kun ne kastuu täysin, niin sitten rupeaa painamaan ja vetämään sun alaspäin, mutta nyt niissä oli vähän niin kuin, ennen kuin ne kastuu kunnolla, niin ne vähän kelluttaa, joten siinä ehkä se, niin kuin se alkuikkuna, ennen kuin ne vaatteet on täysin märän, niin kelluttaa sua, niin silloin kyllä ne sukset kannattaa siitä heivata pois jaloista. Sen jälkeen sai vähän ruvettu potkimaan siinä. Se on kyllä paha se, kun se jää siitä hajoaa, siis niin kuin, ja keväälläkin, kun se murtuu siinä koko ajan. Ja kun se tuut sieltä, niin se vie aika paljon voimaa. Niin kuin nyt ajatellaan, jos on varsinkin ikäihmisiä tai muita, siinä ei niin kuin hirveän pitkälle sitä niin kuin jaksa sitten. Et jos se kyynärpäällä tuut sieltä, ja sitten se niinku rikkoutuu siinä, ja niinku mullakin kyynärpäälle ja taas rikkoutuu, niin siinä kyllä nopeasti ne voimat menee, että sä et sitten niinku jaksa pusertaa itse sieltä ylös. Sitten kun sä pääsetkin siihen jäälle, niin nythän ne ongelmat normaalisti sitten vasta alkaisi. Eli yksi kaverikin viime talvena, niin sillä oli semmoinen tilanne, että se oli hiihtämässä, sitten siinä oli niinku semmoinen sula, mitä se ei niinku huomannut just siinä kohti, niin sitten se humpsahti sinne. Pääsi kyllä sieltä suhteellisen nopeasti pois, mutta kun pakkasta oli vähän reilummin, sillä oli 10 kilometriä mökille. Niin se on se, niin kuin se ongelma, että jos sä oot jäällä tuolla ja 10 kilsaa kotia, niin sitten siinä kävi silleen, että kun se lähti hiihtämään, niin siinähän sitten kun hiihtää, niin siinä pitää hiihtää sitten semmoista vauhtia, että tai semmoisella meiningillä, että se vartalo lämmittää sua sen verran, että ei periaatteessa, se ainakin sanoi, että se ei niin kuin saanut pysähtyä, koska sitten olisi ollut kanttuveini. Että sen verran tulee vartalossa lämpöä, että pystyy niin kuin hiihtämään. Mutta sillä oli kuulemma hyvä se, että kun ne jäät, niin kuin märät vaateet, että mitään ei ota niin kuin pois, niin se jäätyi semmoiseksi niin kuin panssariksi ympärille. Eli se niin kuin vaatteiden pinta menee tuota jäähä, niin sitten se esti kaiken tuulen ja tämmöiset. Sitten se rupesi niin kuin loppumatkasta pitämään sitä lämpöä jopa paremmin, koska ne oli ihan jäässä. Housut ja takit ja nää muut tästä pinnasta. No, tää nyt oli tämmönen, se sai ihan jännä tämmönen testi muutenkin, mutta älä muuten missään nimessä kokeile näitä kotona. Tää on semmonen niinku juttu, että tää on vähän niinku meidän spesialiteetti Bison Mafiassa uijaa avannossa. Aika usiasti kuvauksissa ja muutenkin, niin tää on tämmöstä. Hiihoi. Moikka!